tämän toimittajassa, koska se artikkeli on videona muun muassa seuraavilla sivuilla. Karjalan Kuvalehti, Pro Karelia ry, Karelia Klubi ry sekä YouTube- ja Facebook-palvelu. Neuvostoliiton tiedustelupalvelun KGB:n tärkeimmäksi tehtäväksi heti sodan jälkeen tuli Suomen edistäminen muista länsimaista ja pohjoismaista. Julkiseen ohjeluun valjastettiin Neuvostoliiton kommunistisen puolueen Pravda-lehti. Helmikuun alussa 1946 lehti paheksui muun muassa työvoiman vapaata liikkuvuutta Pohjoismaiden välillä ja aikeista poistaa tullit Pohjoismaiden väliltä. Tohtori ja ulkopoliittisen uran tehnyt historiatsija Jukka Seppinen on tehnyt laajan selvitystyön KGB-roolista niin sanotussa itsenäisessä Suomessa. Ensimmäinen osa siitä ilmestyi kirjana, joka käsitteli vakoilua niin sanotussa itsenäisessä Suomessa vuosina 1917-1944 ja nyt jatkoteos selvittää ja jaksoa vuosina 1945-2018. Jukka Seppisen mukaan KGB saavutti Suomessa merkittävän jalansijan 1960-luvun loppuun mennessä. Neuvostoliitossa kyllä tajuttiin, että Suomen kommunistit ja sen työväline Suomen kansan demokraattinen liitto eli SKDL ei saavuta koskaan Suomen eduskunnassa ehdotonta enemmistöä, joten poliittisesti on vaikutettava muulla tavoin, kunnes varsinainen vallankumous saadaan maassa aikaan. KGB:n Suomen yksikkö johti aina kenraalin palkkaluokassa oleva henkilö. Neuvostoliiton Helsingin lähetystössä toiminta oli jaettu kahteen osastoon, joissa toinen vastasi lähinnä tieteellisteknisestä urkinnasta ja toinen poliittisesta tiedustelusta. KGB pystyi Suomessa hoitamaan vuodessa jopa 3000 henkilötapaamista. Nämä olivat yleensä yhteisiä lounaita, illanviettoja ja saunatilaisuuksia, joissa keskusteluina voidaan saattaa saada arvokkaita tietoja ja etsittiin poliittisesti luotettavia henkilöitä. Karjalan palautuskysymys ajankohtaistui ensimmäisen kerran Moskovassa 13. kesäkuuta 1950. Silloin Stalin tarjosi pääministeri Urho Kekkoselle mahdollisuutta ottaa esille, mitä tällä oli sydämellään. Kekkonen jännitti ja pelkäsi sen verran silloin, ettei kyennyt ottamaan rajojen palautusta ja Viipuria keskusteluun. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun Suomen päättäjien kuuluva liukui mahdollisuudesta. Presidentti Kekkonen vieraili toukokuussa 1977 Neuvostoliitossa. Hän palasi Suomen junalla ja isänät toivat merkintäneen pysähdyksen Viipurissa. Iltapalan siellä pyöreän tornin ravintolassa. Kekkonen ei hyväksynyt tätä, koska se olisi merkinnyt Viipurin leimaamista venäläiseksi kaupungiksi. Kekkonen ei poistunut junasta. Jukka Seppinen oli silloin mukana samassa junassa ulkoministeriön valtuuskunnassa. Juna jatkoi matkaansa Viipurin asemalta muutaman minuutin pysähdyksen jälkeen. Neuvostoliitto kehitteli KGB:n avulla itselleen erilaisia tukijärjestöjä länteen. Suomen rauhanpuolustajat ry oli hyvä väline Suomessa. Järjestön toimintaperiaatteen mukaan Suomen rauhantahtoinen politiikka perustuu ensisijaisesti vuonna 1948 solmittuun YYA-sopimukseen. 65 esitelmätilaisuuksien sarjan, jossa puhujina toimivat muun muassa Kekkonen, Keijo Korhonen, Kunnarvo Killinen ja Jan Magnus Jansson. Jukka Seppisen mukaan KGB:n toiminta oli Suomen poliittisella kentällä jo niin mittavaa, että suojelupoliisi nosti käteensä pystyyn asiassa voimavarojensa puutteen vuoksi jo 1970-luvun lopulla. KGB:n koneisto oli sopun koneistoa voimakkaampi Suomessa. Seppisen mukaan eduskunnassa oli niin paljon KGB:n edustajia tuttavia, että suojelupoliisille ei myönnetty enää lisää määrärahoja. Kaikki oli kansanedustajien mukaan kunnossa. Länsitiedustelu oli puolestaan kiinnostunut KGB:n toiminnasta Suomessa. Jukka Seppisen mukaan Seppo Tiitinen toimi suojelupoliisin päällikkönä virassa 1978-1990 turvallisesti Suomen ulkopoliittisen liturgian mukaisesti. Seppisen mukaan KGB:n poliittisen sektorin seuranta päättyy Tiitisen johtajakaudella. Hänen seuraajansa Eero Kekomäki 1990-1996 puolestaan painotti Neuvostoliiton jälkeisenä aikana, että Suomi ei saa näyttää banaanivaltiolta.
Neuvostoliitto ja DDR allekirjoittivat 6. joulukuuta 1903 KGB:n ja Stasin yhteistyösopimuksen. Se sisälsi kaikkiaan 18 kohtaa. Yhteistyöstä tehtiin lisäksi lukuisia pöytäkirjoja. Stasi teki myöhemmin Suomesta oman arviointinsa. Sen mukaan Suomi oli ohjeltavissa, koska vastasivat vain Supo ja Jokin Siion seurakunta. Jukka Seppisen mukaan Suomen ulkoministeriössä oli satakunta virkailija, jotka tapasivat KGB:n ja Stasin edustajia. Seppinen toteaa, että ilman KGB:n tukea ei virkamiehellä ollut asiaa esimerkiksi valtiosihteiden tehtäviin. Neuvostoliitto perusti Suomeen Elrock Data Oy:n vuonna 1974. Yhtiön toimitusjohtajaksi tuli Neuvostoliiton kansalainen Aleksei Vasiljev. Yhtiö toimi myös muualla Euroopassa. Hollanti sulki Elorkin toimiston Antwerpenissä ja karkotti yhden sen työntekijän vakoilijana. Samoin tehtiin Belgiassa. Saksan liittotasavallassa todettiin yhtiön pyrkivän saamaan haltuunsa amerikkalaisen Phantom-hävittäjän ja saksalaisen Leopard 2 panssarivaunujen teknisiä tietoja. Valtiorautatiet VR aikoi uudistaa vuonna 1979 junatoimistonsa tietojen käsittelyä. VR kilpailutti 7 laitetoimittajaa. Yksi niistä oli Elrock Data. Liikenneministerinä toimi kommunisti Veikko Saarto. Hän ratkaisi kaupan Elrock Datan hyväksi. Yhtiöltä hankitun laitteiston piti toimia 1. syyskuuta 1982 alkaen. Yhtiö ei tähän pystynyt. Ohjelmointia varten Elrock Data vaati tietoonsa tietoja Suomen rautatiehallinnosta. Yhtiön avulla Neuvostoliitto sai runsaasti tietoja Suomen puolustusvoimista, teollisuuden tavarakuljetuksista ja lähes kaiken oleellisen Suomen rataverkon toiminnasta. VR:n henkilökunta huomasi neuvostoliittolaisten laitteiden olleen vanhentuneita jo ennen käyttöönottoa. Laitteet perustuivat länsimaisen laitteiden, kuten IBM:n kopiointiin. Neuvostoliitto on joka tapauksessa saanut tärkeitä tietoja Suomen rataverkosta. Presidentti Mauno Koivisto lähetti ennen Neuvostoliiton vierailua syksyllä 1985 KGB-yhteyksensä kautta Mihail Gorbatsoville kirjeen, jossa hän selosti Suomen ajankohtaiset länsihankkeet. KGB:n yhteyshenkilö oli Neuvostoliiton Helsingin suurlähetystöstä. Suojelupoliisin silloinen apulaispäällikkö Seppo Pylkkänen oli 8. marraskuuta 1989 eduskunnan perustuslakivaliokunnan kuultavana. Asiakirjojen mukaan hän vahvisti, että poliittisen tiedustelun valvonta oli ohi Supossa ja se keskittyi taloudelliseen vakoilun seurantaan. Jukka Seppinen toteaa, että KGB päästettiin näin vapaasti harjoittamaan poliittista tiedustelua Suomessa. Presidentti Mauno Koivisto piti kiinni Neuvostoliitosta viimeiseen saakka. Hän suhtautui torjuvasti Viron ja muiden Baltian maiden itsenäisyyspyrkimyksiin ja torjui Karjalan palautusmahdollisuuden. Tämä muistetaan vahvasti Koiviston ajasta. Jukka Seppinen paljastaa, että Neuvostoliiton suurlähetystä aloitti keskustelut Karjalan palautuksesta heinäkuun alussa 1990 Kotkassa Ruotsinsalmi 200 vuotta tapahtuman yhteydessä. Tätä Seppinen aikoo valottaa tulevassa Karjalan palautusta käsittelevässä kirjassaan, joka on tarkoitus julkaista kesällä 2019. Jukka Seppisen 2 peräkkäistä kirjaa Neuvostoliiton ja KGB:n vaikuttamisesta Suomessa on kiinnostava kokonaisuus. Seppinen on päässyt seuraamaan tapahtumia osin keskiössä, toimiessaan Suomen ulkoministeriön palveluksessa ja sen jälkeen hän on paneutunut varsin perusteellisesti kirjojensa taustatyöhön. Kaikki ulkoministeriön ja Supon päälliköt eivät saa häneltä kovin hyvää arvosanaa. Lähdekirjana on käytetty Jukka Seppinen itsenäinen Suomen vakoilun maailmassa 1945-2018 Rosendo 2018. Neuvostoliiton politbyroon ja Kotkan tapahtumista sekä Manuel Koiviston roolista Seppinen palauttaa myös Karelia Klubi lehdessä 16. elokuuta 2007. Kiitos kun kuuntelit.